Janne? Sì, sì. Ui, vitsi. Siis tällainen kohtaus pitänyt olla jossain sinne Alien versus Predatorissa kyllä. Tähän niinku, luoja niinku ihan kohti asiallista painetta tähän puuhaan. Menkää nyt pönttärit helvettiin siitä. Mene pois! Joko mä selvittiin sitä? Yes! No sehän on ihan simppeli, mutta se on mörötön, tuli ihan käsittämättömän naurettavan paska. Ei se oo kestä lämää. I found an underground base where the Nazis were attempting to grow Noxon crystals. Luckily, I was able to rescue the Golden Dawn agent and make sure that no one would ever use that facility again. The Nazis are investing a huge amount of resources into studying the Black Sun. Bum, bum, what is their ultimate goal? No, olisiko tämmöinen perinteinen, että maailmanvalloitus? Of course! No, siellä oli Toomejakin, perhana. Voi ei. Enter, continue. Hyvä, niin ihan upgradea, loistava. Mennään ostoksille sitten. Kaiketi. Return to safe house. No, se vaan passaa. Tonne päin ilmeisesti. Vai tänne päin? Tänne päin. Otan tää vähän järeempi mailla. Tää tuntuu vähän tarkemmalta muutenkin. Hei! Perhana siellä. Perhana! Granaattia tullaan! Need some suppressing fire. Yes, yes. Noin. Jaha, se tuli taas granaattia. Eipä karkaa mihinkään. Ai hitto, sielläkin on väkeä. Mennä pois. Nähän ihan ajoittaa runnuttaa, mutta se johtuu aika pitkälti kyllä väittäisin siitä, että mä höntyilen niin joka paikkaan melko lailla katsomatta yhtään eteeni, niin voisiko tämä mun runnun vastaanottaminen johtuu siitä? Below. Häh? Onko se joku... Tästäkö mä haluan? Voi olla. Hello? Who are you? BJ, have you seen that zeppelin hanging over town? It seems to be hovering in place for longer periods lately. What could Zeta have it doing? It can't just be observation. We have reports they're sending a lot of equipment up there, but Caroline doesn't want to risk sending an agent up. She said it would be a suicide mission. No niin, no siitähän se kertokin, että kuka sen sitten tekee. Ja taas sormi kramppas. Sää. Okei. Minne päin toi nyt taas opastaa? Mä oon ihan hukassa. Niin aivan tonne! Joo, sisi. Mitään hukassa ole, mä oon vaan tyhmä. What up? You're the one everybody in town is talking about, aren't you? Yeah, it's him. He single-handedly attacked that Nazi dig site just outside of town. My brother works there. He said after you left, the Nazis were in a hurry. They boxed up something big and transported it to town. Dun dun dun. Okei, okay, näillä kaverilla ei ilmeisesti muuta. What up? Kelle nyt mä haluun niin jutella tän tolle vanhalle kävelle, tietenkin. What up? Agent Bleskowitz, I only ask you to rescue our brethren, not destroy the entire Nazi base. But you did succeed. So I have additional need of your skills. A nurse working undercover for us at a nearby hospital says that some
bizarre things are happening since the Nazis took over the facility. I'd like for you to investigate. I've marked your map with its location. Try not to destroy it. Okay. Eikä siinä, mä haluaisin kyllä asekauppiaan. Oliko näillä kaverilla sellaista? The facility you discovered beneath the farm was used by the Nazis to grow new crystals, like the ones you possess. Luckily, their man-made crystals were far less powerful. We still don't know why they wanted them, but at least now their efforts have been thwarted. Well, no kyllähän nuo kristallit aika kätevän näköisiä on ollut, että emme yhtään ihmettele, että miksi niitä haluaisi. Good to see you. You won't believe how much writing the Tool Society left. Of course, apparently I get to translate all of it. Tietysti. Mut teillä ei ole tätä kauppia täällä. Ei ole huvatamanut. Eli. Sairaalaan pitää mennä, eli ilmeisesti tänne päin, mutta kyllä meidät katsotaan, missä meillä on kauppa. Hospital on siellä. Mitä on? Eiks me niinku todellakaan yhtään black markettia täällä? No ei tää todellistakaan, mä tarvin saakeli päivityksiä. Sairaala on ihan tossa, mut joo. Mut. Pitäisikö mun yrittää käydä mutka tuolla Midtown Westissä, koska muistaakseni siellä oli kauppa. God damn it, mä käyn. Palataan asialle. Loistavaa. Siitäkin huolimatta tänne päin. Siis täällä on sellainen, mutta mulle ei vaan niinku ollut kerrottu sellaisesta. Sweet. Onks sä nyt oma? Oot nyt oma? On se oma. Ei, nyt jätkä, sori, ei kuulkaa jätkä, nyt pystyn millään kiinnostumaan. Mut missä toi nyt sit yrittää väittää, että toi kauppa olis? Kun ei se niinku tässä näy. Mut sit taas toisaaltaan, well fuck it, mä käyn kaupassa. On ne vihollisia. Voi perhana! Ei ole hyvä tämä nyt. No! Se meni nyt kyllä ihan perseilyn piikkiin. Kuole, noin. No niin, missäs nyt edelliset väet tuli? Myväyt! Ihan sama, mä haluun kaupan. Mihin helvettiin se osoittaa? No entäs minua kiinnosti, mä haluun kaupan. Ja sinä sieltä. Noni, död. Hyvä. Niin perseilys, kun tämä nyt menikin, niin... Siis mihin se osoittaa? Tänne. Wow! Tietysti. Hyvä, yksi paavi alas. Nip. Ei, nyt ei niinku ihan oikeesti kiinnosta. Mä haluan vaan lähimmän kaupan.
Oi, hemmetti. Ottakahan siitä. Mihin ne kaverit vilisti juuri? Siitä pikkusen runtua ja... Tästä kovesta, joko. No niin, viimeinkin. Kauppias. Sitten sanoi, että mä oon persauki. Eiköhän muuten tulin tänne. Noin. Mulla on paritonni. Tarkempi ei kiinnosta. Mikäs tää oli tätä kivääri? Tässä oli ilmeisesti toi klippi oli tiukka. Nyt pitää vähän niin miettiä, koska sit ois myös... No täällä ei olekaan silleen mitään juuri auki. Refill ammo. Jes, jes. Voisin kyllä sama tehdä tälle. Jes, jes. Panzer Shrek. Se on tää Sinko. Ei päivitä vielä partikkelikannoni. Ei päivitä sitäkään, mutta täällä on tullut viime aikoina sen verran käyttöä. Otan toi... Klipsy... Saakeli. Sitten... Toi bajonettakin kieltämättä olisi hyvä, että on muuten ihan jäätävän kallis kyllä jostain hemmetti puukosta! Scope. No eipä mulla varaa sitten enää olekaan, että katsotaan mitäs mä... Saanko mä tähän mitään siistiä? Velkatalyst. Eli nopeampi tuli. Asipihvi, otan yksi semmonen. Onko tähänkin jotain päivityksiä? No katos hemmetti. Well, fuck. Tällaisetkin. No, asia selvä. Granaatto. Me. Otetaan sen verran bersauki. Eikä siinä Eiköhän saa todeta siihen, että tällä kertaa jätetään tähän tää meininki, että tai en tiedä, kävelen perhana vielä sinne sairaalalle, niin bla bla bla. Objectives hospital enter set as active yes, koska se oli ilmeisesti juone, mutta sitten mulla on ku warehousekin, voi perhana. No ihan sama, mennään sinne sairaalalle siis. Kauppareissu oli kyllä niin kuin lähestulkoon yhtä tyhjän kanssa, mutta oh well. Saving game, no toi on ainakin hyvä, että niitä saveja on silleen kohtalaisen tiuhaan. Tästä tännekö? Pitäkääpä tunkkinne! Ja sit muistaakseni tänne, jep. Tänne. Jep. Ja tänne, no niin! Tää on jotenkin hämäävä aina. Joo, eli täällä oli joku mylläkkä käynnissä ja niin mun piti osallistua aikaisemmin, mutta... Katsotaas, no sairaala on heti tossa. Ei kai siinä sen kummosempia, mennään sinne. Ai. Nani! Excellent. Jaa, sit tapahtuu mitä? Aika rauhassa naputtaa kyllä tuolla kirjoituskoneella, kun ulkopuolella pommit räjähtelee. The name's Blazkowicz. I was beginning to think you'd never make it. There are things going on here that defy explanation. Nazis are performing some kind of experiments on the patients in the surgical room. Makea uniformu kyllä. No, siihen loppui se kiire. Come on, Blazkowicz, sulla on pyssyjä vaikka mitä, että äkkiäkö tosta olisi runnuttanut läpi. Hölmö. Mut joo. Sanoisin... Joo, ammutaan vaan sitten kaikki. Joo, hei. Mä oon Mallis82, tää on Wolfenstein ja me jatketaan seuraavalla kerralla taas. On tudlu. Hello. Hui vittu!